Aaltonen. Manninen. Tepsiltä nyt Vainiola jää taustalle hieman ulkopuolelle ja avausmaali tulee sieltä. Ja sen laukoo kukapa muukaan kuin todella kokenut kevään pelaaja Esa Pirnes. Ylivoimamaali vie Kärpät 1-0 johtoon, 12.09 peliä pelattu. Siihen sattuu Vainiolalla nyt pieni virhe. Pieni virhe. Hän innokkuuttaan lähtee Mannista jaagaamaan, kaatuu. Manninen reagoi erinomaisesti siihen, kiertää, ottaa tilan pois ja se on yhdellä syötöllä maalintekopaikka. Pirnes aika pienessä kulmassa, mutta laadukas laukaus tarpeeksi ylös. Kyllä täytyy sanoa, että Kärpät on tällä hetkellä pelin päällä. Todellakin on, että hieno hyökkäys Aholta mennä karkkaan, mutta tilanne jatkuu. Aho ja sitten Nutivaaralle vastapallon laukausta. Virtanen heittäytyy eteen. Nutivaara kiekossa edelleen. Nyt laukoo viivalta ja peli on 2-0. On pelattu, joten nyt kyllä tylytetään TPS:n ja Turun orastanutta hurmosta aika tylyllä tavalla. 0-2 muuttuvat lukemat. Aho menee laidalle ja syöttää Mäenalaselle tai käyttää siinä. Aho uudelleen ja Mäenalaselle keskelle erinomainen paikka. Ja siitä pääsee Mäenalainen yrittämään. Pyörällä syöttää Aholle. Mäenalaselle takaisin 20 sekuntia. Kärppä ylivoimaa jäljellä. Ikonen. Nutivaara laukoo ja 3-0. Nyt ohjaa Saku Mäenalainen tuosta keskeltä kiekon maalin kattoon. Ja on tämä melkoista murskaa tällä hetkellä. Murskaa on 3-0 ylivoimalla. Nutivaara tällä Mäenalainen ohjaa. Taistele TPS-huudot kuuluvat tuolta TPS:n kannattajakatsomosta, kun Sebastian Aho pitää kiekkoa ja jälleen raksuttaa tietokonetta, minkälaisen ratkaisun tekee. Pelaa siihen kulmalle maalin eteen ja siellä on kiekko. Nimittäin TPS-maalissa Mika Pyörälä on survomassa ja 4-0 muuttuu tilanne välittömästi toisen erän alkuun. Ylivoimaosuma Kärpille. Se on joululaisten kolmas ylivoimamaali tässä ottelussa. Joten TPS:lle tietenkin tämän ottelusarjan jatkoakin ajatellen tekisi namiskuukkelia edes yksi onnistuminen saada ja senhän Petteri Nummelin sieltä pamauttaa yläriman alle maalin takarautaa. Petteri Nummelin ylivoimalla kavennus 1-4 ja TPS:n liput lähtevät ympäri Turkuhallia liehumaan. Nummelin jatkaa myöskin pisteputkea, nimittäin jo 8. peräkkäisessä ottelussa Petteri Nummelin saalistaa tehopisteen. Näin ollen, kun peliaika on jäljellä 5 minuuttia, niin tämä loppu nyt sitten mennään 5-3 vastaan. Ellei tässä lisäjäähyjä tule, ainakin lisää maaleja tulee. Sebastian Aho puttaa pelin 5-1 ja kasvattaa omaa pistesaldoaan jo illan 3. tehopiste 18-vuotiaalle. Sebastian Aholle, joka voitti tämän kauden runkosarjassa kautta aikain nuorimpana pelaajana SM-liigan historiassa. Matti Keinonen palkinnon ja Ari-Pekka Selin toimitsijana. Lähti myöskin sitten, sai 20 ja lähti sieltä Pikkaraisen, Virtasen ja Moision seuraksi miettimään tuonne pukuhuoneisiin, että millä tavalla tätä hommaa nyt jatketaan. Homma on paketissa, lukemat Kärpille 6-1 tämän illan kamppailussa.